Tervetuloa uuden videon pariin. Eli viime jaksossa me lähdettiin Ruotsiin. Tässä näkyy Ruotsin laivaa. Se oli tosi hauskaa siellä laivassa. Ja sitten me ruvettiin pyöräilemään Ruotsin läpi. Alussa tuuli tosi paljon. Mä menin riippumattoon nukkumaan ja kastuin. Sitten mä menin raksatyömaan läpi. Ja nyt me ollaan Linköpingissä, mikä on vähän alle puolivälissä tätä reissua. Mä oon pyöräillyt 200 kilometriä ja mä oon ihan poikki. Mä joudun ottaa hotellin sen takia, koska mä en vaan jaksanut enää. Ja kysymys kuuluu, pääseekö Arni Göteborgiin ajoissa? Tai ne ei ajoissa, mutta sillä pääseekö se sinne ollenkaan? Tervetuloa jaksoon numero 2 sarjassamme. Nyt pitää lähteä tosi nopeasti pois hotellihuoneesta. Mulla on 17 minuuttia aikaa olla tuolla ulkona. Ja mun pitää pakkaa tää koko huone. Ja nyt mä oon menossa luultavasti johonkin kahvilaan syömään aamupalaa. Musta tuntuu, että mä en oo kuvannut mitään, mitä mä oon syönyt tällä matkalla, mutta esimerkiksi tässä on suklaapalloja. Sitten tässä on pastaa. Syömisen jälkeen niin rupesi olemaan vähän sellaista sateesta. Välillä oli aurinkoista ja välillä sato. Niin mä menin vähän pyöräilemään. Ja sitten mä katsoin joen suuntaan ja siellä oli muutama ankka. Mä ajattelin, että no, mä voisin mennä syöttämään näitä ankkoja, kun ei mulla mitään parempaa tekemistä. Tai no käytännössä ne on sorsia. Ja sit siellä oli yksi sorsa, joka oli tosi ok ihmisten kanssa. Niin sit mä otin siitä muutaman kuvan ja näistä tuli tosi hyviä. Sitten sade jatkuu ja mä tajusin, että kirjasto on semmonen paikka, minne voi mennä. Niin mä menin heti kirjastoon, siellä oli lämmintä, siellä pystyi laittamaan kamat kunnolla. Mutta nyt on viikonloppu, joten kaikki kirjastot menee kiinni tosi aikaisin. Ja sit mun piti löytää joku paikka illaksi. Siis koska mä en halunnut käyttää yhtään rahaa yöpymiseen, niin mä kelasin, että mä voisin yöpyä baarissa. Mä jätin mun kassin jonnekin hienoa naapuruston pyörätallin taakse. Toivotaan, että sitä ei pöllitä. Ja joo, mä kävin hakemaan pisseen, koska mä tarviin sitä. Ei ollut yhtään niin sellainen reissu, kun mä olisin luullut. Heti kun mä laitoin ton kameran pois, niin mä näin 2 naisoletettua siellä baarissa. Mä olin ihan yksin ja kelasin, että okei, mitä mulla on hävittävää, jos mä menen juttelemaan niille. Mä menin juttelemaan niille ja ne oli tosi mukavia. Sitten pienen juttelun jälkeen, niin ne kysyi multa, että hei, haluatko hengaa meidän kanssa? Koska ne luultavasti huomasi, että mä olin ihan yksin. Niin se oli tosi kivaa niiltä ja mä olin sellainen, että totta kai. Me juteltiin tosi pitkään. Toinen niistä oli Norjasta ja toinen oli paikallinen. Me tanssittiin ja laulettiin karaokea ja otettiin vähän shotteja. Se oli tosi mukava. Pääsi vihdoin silleen kunnolla revittelemään ja rentoutumaan. Sitten me käytiin baarin jälkeen syömään vähän kebua, jonka jälkeen tuli semmonen kysymys, että hei Arni, missä sä oot oikein yötä? Yö. Linköpingissä. Sitten mä vastasin, että joo, itse asiassa mulla ei oo mitään yöpaikkaa. Jonka jälkeen yksi niistä vastasi, että hei, tuu meille yöksi. Toisella niistä oli kämppä, jossa oli sohva, johon mä sitten menin nukkumaan yöksi, joka oli tosi kivaa ja se oli tosi kiltisti tehty. Sitten mä heräsin, se meni rapeessa kunnossa, mutta mä tein leipää ja yritin toipua tosta tilasta. Aamupalan jälkeen yksi niistä oli menossa Systembolagettiin, joka on Ruotsin alko. Seuraavana päivänä oli Ruotsin itsenäisyyspäivä, joten totta kai silloin täytyy ostaa juomia. Mä kävin samalla heittää mut yhteen ravintolaan, että mä sain safkaa. Nej men inte om alla det där, den här är jätte... Det finns bara ox. Alltså där? Nej men inte funkar det dit. Där finns en sån där gammal ute. Ja. Ja. No niin, nyt mä oon menossa semmoseen paikkaan kuin Ming Express. Jag tar med. Och sen jag tror jag tar någonting extra också. Extra ris. Oh my god. Gott. Ska du inte äta något? Jo, äter sen jag Okej. Tän jälkeen mä hirveästi kuuhnaillut, pistin kamat kasaan, laitoin öljyä vähän ketjuihin ja rupesin pyöräilemään Jönköpingin kohti. Eli nyt me ollaan puolessa välissä. Ja mulla on nyt ihan energinen olo, mut silleen 200 kilsaa vielä, niin ei silleen lupaa. Tämmöstä mä vedän mostly. Tämmöstä tietä. Tossa menee pyörätie, mut se vetää niin paljon makkaraa, että mulla tulee pidempi reissu, jos mä menen siitä. Ja mä pysähdyin keskellä tietä ja tässä on Where were you from? Austria.
Austria. Nää jätkät on pyöräilemässä. Siis niillä on Do you have a beer? Heineken. Oh, you're drinking beer. Nää on menossa siis Itävallasta Tukholmaan. Siis nää on ihan crazy nää ajat. You have like good bikes. I have like a mountain bike. What? Siellä on Mjölby. Mut me ei olla menossa Mjölbyhyn. Me aiotaan mennä Vättärniin, joka on Ruotsin toisiksi isoin järvi. Mä oon pyöräillyt ihan tänään kauan. Kello on joku 11 tai 12. Ja on lauantai-ilta tai yö. Ja mä vihdoin pääsen tänne Vättärniin. Me mennään sinne nyt. Siellä se on! Okei, seuraava milestone on saavutettu. Kello on nyt... Siis tää on ihan hitoisa. Tää jatkuu monta kilometriä tonne päin ja monta tonne päin. Tää on semi-laiha, mutta tää on ihan sikaiso. Mä tulin tuolta, mä menen nyt tonne. Tän järven päädyssä on Jönköping. Ja sinne mä oon menossa. Näyttää hyvältä. Ja tuntuu hyvältä. Mä jatkan matkaa niin kun mun jalat jäätyy. Mä oon jotenkin päässyt sellaiseen flowhun nyt, että nyt niinku jaksaa polkea. Tää on niinku full night mode. Valo edessä. Valo takana. Onneksi nää hankittiin, koska mä melkein törmäsin yhteen autoon äsken. Mä jouduin pistää housut jalkaan, kun mulle tuli niin saakelin kylmä. Mä en tiedä kuinka kylmä täällä on, mut ei oo shortsikeli. Lämmitkää jalat. Jaksatte Jönköpingin vielä. Mä rupesin huomaamaan vasta matkan jälkeen, että mä kiroilin tosi paljon tällä reissulla. Mulla on kylmä. Mä työsin itteni ihan äärirajoille ja mä oon semmonen tyyppi, joka ei säästele sanojaan. Nyt me ruvetaan lähestyä Jönköpingiin. Oh yeah. Joo. Ja tää mäki vielä. Ai saakeli, nyt kyllä hölli. Mä oon vetänyt sellaista ylämäkeä, ettei oo ennen nähty. Mä oon ihan s**tanan hajalla. Mut onneksi. Tuossa kohdassa mun polve oli tullut joku rasitusvamma ja se teki tosi kipeätä, niin oli sika mukavaa päästä sisätiloihin. Mun polvet on ihan p***skana. Jag håller på att göra en dokumentär av den här resan. Jaha. Tuolla Mäkkärissä mä törmäsin ammattipyöräilijä ja menin heti istua sen viereen. Mä rupesin juttelemaan sen kanssa kaikesta. Mä en itse asiassa kysynyt ikinä sen nimeä, mutta tää pyöräilijä oli kahvitauolla. Ja sen kahvikupposen jälkeen se aikoo pyöräillä saman reissun, minkä mä just pyöräilin, mutta toiseen suuntaan. Det är ungefär 15 mil till Göteborg härifrån, va? Ja, kanske. Ungefär. Ja. Det bästa är egentligen att åka åt andra hållet från Göteborg och sen det blåser nästan alltid ifrån det hållet. Okei. Ja totta kai kun me oltiin pohjoismaalaisia, niin me puhuttiin ajankohtaisista uutisista. Ukraina är liksom närmare Ryssland på något sätt. En historiskt sett, Oli tosi mielenkiintoiset keskustelut ja tässä näkyy sen pyörä. Ja tässä mä huomasin kuinka hajalla mun polvi oli, se oli ihan 1-10 asteikolla, niin tää on semmonen solid 9,5. Tässä vaiheessa Arne J. päätti, että mä aion mennä nukkuu tähän. Tässä vaiheessa me vedään kunnon hobo mode. Yövän Jönköpingin keskustassa. Jonkun vajan takana. Mä menen nyt johonkin syömään. Tää oli hyvä paikka tää Soutuklubin vajan takapaikka. Wow, te ootte täällä sisällä jo. Mulla on ihan sairaan alhainen energia, mä en jaksa tehdä mitään. Mä pyöräilin eilen johonkin 3 asti yöllä. Mä tulin Linköpingistä. Ja tänään on sunnuntai. Mä tuun nukkuu tän yön, niin mä toivon, että mulla on huomenna sen verran energiaa, että mä pystyn menemään sitten Göteborgiin, heittämään pyörän johonkin pois ja sitten olemaan koko viikko siellä chillisti nukkumassa ja syömässä. Joten tänään viimeinen osio. Mä menen Göteborgiin tänään. Tänään se loppuu. Matka keksää 9 tuntia. 9 tuntia tän satulan päällä.
Ei muuta kuin menoksi. Katos. Tää näyttää kivalta. Kun tää luulee tää kartta, että mä menen koko ajan jotain 25, niin se sanoo, että mä oon siellä 7 tunnin päästä. Kun mä oikeesti vedän jotain 1 kilometriä tunnissa, niin mä tuon siellä niinku yli huomenna. No niin, nyt mua rupes sattuu ihan sikana polveen. Niin, mun täytyy keksiä joku tukipaketti sille. Polvisuojaksi pääsi mun vanha haiseva paita, jonka mä laitoin mun polven ympäri. Tässä kohdassa mä olin sen verran hajalle, että mä en enää kuullut yhtään mitään. Mä otin nopeat pullat kaupasta ja pyöräilin vaan putkeen koko homman. Se oli rankkaa, mutta lopulta... Me ollaan täällä päämäärässä. Jätkät hei! Ja muijat. Ollaan nyt siellä. No niin, nyt kun mä oon täällä Ruotsissa, niin mä oon ehtinyt olla täällä päivän, niin mä pystyn selkomielin ajattelemaan tätä koko reissua. Mä katsoin just näitä videoita ja ne oli ihan sikaläppiä. Siis mä en muista niinku yhtään mitään tältä reissulta, joka on ihan sika outoa. Mulla on vaan videoita ja pieniä juttuja, mitkä muistuu mielessä, mut mostly tää vaan on ollut sellaista sumetta tää koko viikko. Mä oon ollut niin väsynyt, mä oon vetänyt ihan täysiä sen pyörän päällä ja siihen on mennyt ihan kaikki energia. Anyways, mä oon ihan kunnossa. Joo, muutaman päivän päästä mä lähden laivalle. Kiitos, että katsoit tän loppuun. Pistä kommenttiin, mitä mieltä sä olit tästä. Me nähdään ensi kerralla. Heippa!